Se on morjesta. Se on taas torstai ja viikkovideon aika. No männä viikko tietysti huipentui tohon Tiivistämön keikkaan. Sehän myös äänitettiinkin ja siitä on sitä luvassa myöhemmin ihan live-levyä. Mutta katsotaan, mitä kaikkea muuta tuli puhuttua tämän lisäksi. No niin, täällä ollaan Bure Hairdressingissä laittamassa tukka ja kondiksa illan Tiivistämön keikkaa varten. No niin, nyt on tukka laitettu kuntoon ja tulin tänne studiolle hakee vähän backlinea ja vaihtaa kielet mun keikkakitaralla. No niin, perjantai-ilta ja täällä Suvilahdessa Tiivistämöllä. Mistä nää keikka? Mennä tsekkaa sisälle. Täällä ollaan Tiivistämön takahuoneessa ja ihan minuutin päästä lähtis keikka ja täällä on sitten koko bändi. Ai että, kuulkaa kun jännittää. Hakaniemen kupeeseen ja yllätys vieras on näytellä. Keskiviikko ja tässä messukeskuksella rakennetaan PA:ta, koska huomenna torstai-iltana on tällä messukeskuksessa tämmöiset iltabileet. Semmosta peliä. No joo, mitäs nyt sitten tulevaan? No tänään torstaina illalla messukeskuksessa on MTK:n iltabileet. Siellä on muun muassa Portion Boys esiintymässä ja mä siellä hoitelen äänimiehen hommia. No, perjantainhan on hieno ilta sitten Onto Rocksissa. Siellä on Ruotsista pari bändiä, Krutz ja Nestor. Ai että, kovia bändejä. Ja sitten Miken kanssa vielä vedetään rockdisko siihen päälle. Ja lauantaina suunnataankin sitten kohti Karkkilaa. Siellä pikkupässissä on sitten vuoden viimeinen bändikeikka Kuuman kanssa. Eli jos pyörät Karkkilan suunnalla, niin tulehan pässiin. No, sunnuntaina sitten musavisaa ja alkuviikko menee taas sitten messukeskuksella hommissa. Mutta tässä kohtaa haluan toivottaa teille oikein mukavaa viikonloppua ja tulevaa viikkoa. Ja katsotaan taas viikon päästä, että miten sitä on tullut oikein puhuttua. Moikka moi!